Mä ette Junne joka käy saattamassa ja muuten siis just en näin. Kauan tää seinä on töissä. Mä pidän avoin. Ajureissu. Kysymyksiä herroille. Mä voin kysyä sen, mutta on, no, kysytään vaikka Severi, että onko tehnyt kentälle mieli yhtä pelaamaan? Joka kerta kun käy katsoa pelejä, niin semmoiset yksittäiset tilanteet, sellaisia tekee mieli, mutta just jätkien kanssa puhuttiin tuossa, niin ei varmaan niinku tuohon pelaajan arkeen ei ole ikävä. Meillä kaikki sen verran tekemistä nykypäivänä, että ei siihen. Kyllä tuossa olisi ollut kiva liukua muutama pallo keskellä. Ja kerran tuomariikin. Niin ja. Otan vähän palautu. Kympinen vastaukseni oli aika liikin. Lisää kysymyksiä. Tulla vaan. Saku Koskinen 2006 syntyneet poikien ryhmästä. Kiinnostaako nuoria miehiä valmiiksi? Savi Sanavuori, 05 musta ikäryhmän valmentaja. Kysyttiin, että kiinnostaa se itse. Huomen alkaa, että kaikki voi tulla tuohon Kupittaa kakkoselle seuraamaan. Kello 18 alkaa treenit. Kaikki halukkaat voi tulla sinne kentälainaa seuraamaan. Ja kannustamaan tietysti. Hyvä. Onko mulla innostusta valmentamaan? No, jos nyt totta puhutaan, niin ei ole ihan hirveä tai valmentamiseen varsinkaan. Entä fysioterapeutiksi? No, pitää varmaan valmistua eka ja tullaan sen jälkeen. Joo, kiinnostusta on kyllä itsellä tulla, mutta pitääkö siitä valmistua koulusta käy, joskus ehkä sen jälkeen kun aikaa riittää oman perheen ja koulun ulkopuolella, niin sitten mahdollisesti. Joo, ja mä tein 5 vuotta junnujen kanssa sen jälkeen, kun mä lopetin. Ja no nyt valmistumisen jälkeen ja työelämä ja perhe-elämä. Niin yhdistäminen siihen, että viikonloput menee aika pitkälti siinä valmentamisessa muus, niin tällä hetkellä ei ole mahdollisuutta siihen, mutta miksei jatkossa, ihan mukava homma. Mä menen käydäks tässä nyt kaikki läpi, mikä on tilanne, mutta lyhyesti ei ole tarpeeksi kiinnistä kyllä. Kyllä mä luulen, että mun kohdalla on se, että jos omat muksut jossain vaiheessa pelailee, niin sitten se on ehkä valmennushommia, mutta muuten niin ei ole kyllä omalla kohdalla tarpeeksi innostunut siihen, että se on aika aikaa vielä hommaa kuitenkin, että ei yhtälö toimi. Onko sinut Joni vielä parta ajava? On. Mitä kysymyksiä? Kevennys vaan. Severi ja Joni varsinkin. Lopetetti olisitte tavallaan sille, että olette niin huippuilla Suomessa koko joulua, niin voitte olla vaihtoehtoja jotain ikkunoita ulkomaille. Anteeksi, kysyt sä uudelleen, en kuulu ihan kovan. Te lopetetti olisitte niin huippuilla, mitä Suomessa voi olla, niin olisitte teillä ollut kuitenkin telipuolella ikkunoita ulkomaille. No, mä voin vastata vaan omasta puolesta, mutta mulla oli muutama kerran lähellä siirto, mutta ne ei sit missään vaiheessa toteutunut, että varmaan mahdollisuuksia oli, mutta ei sitten tullut sellaisia tilanteita, että olisi mennyt loppuun saakka siirto, niin ei tullut. Jotain virityksiä oli jossain kohtaa, mutta ei niin konkreettisia kuin ehkä Kiikolla. Silloin 2008 jälkeen, kun voitettiin mestaruus, oli oman urani ehkä huipulla tai pelasin parhaan kauden, niin silloin oli varmaan lähimpää ja silloin Tefu ajatteli, että musta tulee vielä parempi pelaaja ja toivottavasti ne kaikki peikkasit ikinä tullut. Sen jälkeen ei ollut muista. Pysykää yhdessä. Jatkamaa! Severi, oliks jo olympiakos siirros mitään perää? ei ollut siirtoa, mutta oli siinä perään, kyllä sieltä ihmiset soitteli. Muutama tyyppi sieltä soitteli, mutta en mä usko, että se kauhean lähellä oli.
Mä voin, Arttu, koska tulee pöyräytyä tota jalkapalloihin, joko strippi tai koko kirja. SIK Inter, siitä voisi saada vaikka jonkun. Et koska jalkapalloaiheinen kirja. Niin. Tai jos yksi strippikin tuli, sen mä oon nähnyt aina. Uusi kirja tulee kyllä nyt, niin kuin sanoin, niin huomenna painosta, mutta se ei ole jalkapalloaiheinen. Ja, ehkä se mun ura oli se jalkapallovitsi. Ai. Kysyttävää. Kunnon kysymyksiin. Mitä TPK:sta? Ei mitään. Huippu kasvattaja sanoo. Miten sä jatkat putsaa? Inter on perustanut edustusjoukkoja putsaa, lisätä ikämiessarja sinne ihan kaikkia pääse, mutta koskaan nähdään jätkät taas takaisin sinimustassa paidassa? Meillä on kilpaileva viherpaita, meillä on FC Kliini, meillä on siellä on 86 ikäisten runkoinen perustanut meidän Interi vähän aajunnut porukka oikeastaan perustanut sen. Ja nyt ollaan viimeisenä saatu nikkari houkuteltu, kun muutti takas Turkuun, niin seuraan takaisin. Ja kiikko on kannanut pitkään ja Samikin yritetään tässä houkutella sinne, mutta on helppo. Ei ole vielä toistaiseksi ollut Interistä kukaan yhteydessä putsaa paria ja muuta, niin ei ole tarvinnut miettiä sitä, mutta siellä Kliinissä pelaa meillä on Lehtosen Pänää muun muassa ja ketäs muita interiläisiä. Paljon meillä on siis interiläisiä, mutta ketäs muita semmoinen ketä edustuksessa pelaa. Ei ole varmaan muita semmoisia edustuksessa. Elmo, joo. Henriksson Jussi pelas jonkun pelin. Meillä on interhenkinen futsal-porukka FC Kliini nimellä. 2020 syksyllä alkaa ikämiesten sarja, niin sinne kaikki 86 on tervetulleet, mennään voittaa Suomen mestaruus. Alat 86 silloin. Joo, 86 on 2020 ikämiehen kuntari. Tervetuloa, 2 vuotta syksyllä. Niin. Kiitos kutsusta. Entä 6-1 syntynyt? Ei ole kutsu, ei tullut. Ikälopussa. Kysykää nyt jotain herroilta, ei piti joka kausi tänne raahata teidän tentattavaksi. 10 vuoden päästä joku toinen mestarijoukkue. Joo, me vähän ytäliin tässä. Mistä uusi rotta joukkueeseen? Sua tarvitsee tuossa. Filmaa ja on kova pelaaja ja ikävä on. Eikö tässä toisessa jengissä ollut muutama sellainen? Oli kyllä. Mun mielestä tässä Lahdessa hän ei ehkä filmaa ja tee, niin hän on aika työntekijä tässä joukkue. Mä luulen, että hänestä voisi kasvaa sellainen seuraava Interi-ikoni, ketä painaa box to box ja tekee sydämen sitä hommaa. Niin toivottavasti hän saa paljon minuutteja ja kehittyy hyvin. Voisi kaveri laittaa nimikin paidan. No, sitä ihmeteltiin. Joo, tästä me ollaan keskusteltu jo viimeiset 2 kuukautta. Matias Lahti on nyt esiintynyt jo useamman kotipelin ja vieraspelin ja näin. Niin pitäisi kääntää katse myös tuonne yhteistyökumppani Seriässän suuntaan, että tätä asiaa ei ole tässä ajassa korjattu. Se on pienistä asioista lähtee se jalkapallokulttuuri ja muu, niin tällaiset on niinku ne niinku helpoimmat teot, mitkä pitäisi hoitaa niinku ensisijaisesti. Tuohan tässä nyt Seriässä 5 kilsaa matkaa. Niin, että eihän sitä niinku tässä 2 kuukaudessa pysty kävelemään. Se Mikon tähän kysymykseen vuodesta 2008, että kun nyt on 10 vuotta tullut tästä niin kuin mestaruusvuodesta, niin meillä oli myös jo puhetta, että ensi vuonnahan on myös juhlavuosi, että me tullaan niin kuin 2009 Cup-mestarina tänne näin takaisin samaan tilaisuuteen. Jos ja kun teillä on niin kuin lisää kysyttävää, niin te voitte säästää ne myös ensi vuoteen. Sen verran vielä mä kuulun ihan ensimmäisiin kysymyksiin, jos ne tuli, kun mä olin pahoiteen. Mutta miten te olette pitänyt noihin 2008 ulkomaalaisiin esimerkiksi?
että Dumakoi tekee nykyään. No, hoiveli ja katsoo kaikki seuraavat. Missä Pantamo on? Dumakoi tekee nykyään. Onko se mitä minkäännäköisesti? Tiedän teidän hommissa. No ei. Melkein voi vähemmän. Kaikkien puolesta vasta me sovittiin omat treffit tuohon muutaman viikon päähän ja yritettiin sinne saada vielä enemmän porukkaa tähän. Tämä tuli aika myöhään, me kutsuttiin tänne tosi myöhään, että me ei ehditty saamaan esimerkiksi Paina Lehtos tänne, ketä kuitenkin oli aika iso osa meidän joukkueet silloin, mutta noista ulkomaalaisista pelaajista niin jonkun verran on itse sekä tietääkseni myös muut on pitänyt yhteydet ja Facebookit ja somen kautta ollaan seurattu, mutta esimerkiksi Omakoista kun kysyin, niin hän oli jo silloin kun pelattiin, tai hän pelasi meillä silloin, niin hän oli aika oman tiensä kulkija, että ei hän näkynyt kuin treeneissä ja sen jälkeen hänestä ei ole paljon tietoa. Että hän oli ammattilainen, niin kuin, hän oli jalkapallon ammattilainen siinä mielessä, että mestaruusjuhlissakaan hän ei tullut kuin mitali ottamaan. Jatko matkaansa. Mut nekin tärkeä maali myös Jero. En mä siis, pelaamisen erittäin tärkeä pelaaja mei silleen, en mä sitä enää voi. Ei välttämättä tullut sellaiseksi ystäväksi, kun esimerkiksi jos Hoiveldin, ketä aina tällä hetkellä Jenkeissä ja on voitti jonkun divisionalohkoon, sä en nyt osaa sanoa ihan tarkalleen minkä, mutta siellä jatkuu playoffit, niin siitä jos siellä on pelit käynnissä tällä hetkellä, niin ei päässyt vielä tänään, saa nähdä, että päälle pari viikon päästä meidän kanssa. On luvannut tulla, jos pelit on päättynyt. Mutta hengessä on aina mukana ja pistää viestiä ja muuta niin kuin on sen osalta niin kuin hyvin. Varmaan kaikki on nähnyt Diego lähettäviä viestejä Mikon kuvaamaa videoa, niin siitä varmaan niin kuin huokuu se Inter-sydän, mikä esimerkiksi Diegolle on jäänyt näistä kaikista vuosista. Sanoin ensi kautta vaan, että nyt sieltä tulee espanjalainen valmentava, niin millaiset odotukset kello Interin ensi kautta vaan? Mä luulen, että tämä on aika semmoinen samanlainen fiilis, mitä tässä on ollut viimeiset muutama vuoden. Että vähän niin kuin puhtaalta pöydältä lähdetään ja toivotaan parasta ja katsotaan vähän mihin suuntaan se lähtee. Että ensimmäiset fiilikset on hyvät ja on päävalmentajasta on hyvä kuva, ainakin itse en tunne henkilökohtaisesti, mutta mitä juttujen perusteella, niin on hyvä kuva. Mutta varmaankin tosiaan vähän semmoinen fiilis, mitä on tässä viime ajat ollut, että ei ole oikein selvää kuvaa ja vähän niin kuin kaikki on mahdollista fiilis tällä hetkellä. Että varmaan tulee joukkue taas uudistumaan jonkun verran ja tässä muutama semmoinen pidempiaikainen jää ehkä pois. Ja vähän niin kuin katsotaan ja toivotan parasta. Kun lomat on sovittu niin, että pääsit Eurokappiin, ei ehkä katsottu mihin mennä. Semmoinen tulee vasta jossain vaiheessa. Onko teillä parempaa tietoa, Koppi, Arska, Muksu, oma päätös vai miksi loppuu? Vaikka tietäisitte, niin ette vastaa. Sun piti olla hiljaa. Vesa ei, Mäki. Mutta minä olen täällä seuran edustajana ja Vielä tämän päivän. Eli alkuperäiseen kysymykseen, niin tuossa ihan tälleen niinku puoliksi huumorilla, puoliksi tosissaan laskettiin Hongan espanjalaispelaajia. Ja sitten se, että kun tiedetään, että espanjalaishenkinen valmentaja on tulossa, niin ne, jotka HJK:n jälkeen on vapaana, niin Inter on ehkä se seuraava osoite sitten siinä kohtaa. Ja HJK:llahan me ollaan luvattu olla ottamatta pelaajia. No jos ne Lukas Lingmanin tyyppisiä nuoria pelaajia haluaa tänne lähettää, niin kyllä mä ainakin toivottaisin tässä kohtaa tervetulleeksi. Eli vastaus oli, että ei ollut poikien oma päätös, vaan eikö näin ollut, Sami? Sehän oli vastaus. Eikö se ollut vastaus näin? Ei tullut vastaus. Mä voin vastata teille itse. Ari vastaa itse. Ei, mun niin, mä kysyn Koppi, Muksu ja Arska. Siis kaikkihan me toivottaisiin, että seuralegendat pelaisi uransa loppuun asti niin pitkään kuin
he itse haluaisivat. Mutta se, mikä on niin kuin se realiteetti, että meidän pitää ensi kaudella europeleissä pärjätä, niin sitä kohden uusi valmentaja haluaa koota parhaan mahdollisen joukkueen. Herra Mäki on päättänyt näin. Herra Mäki on fiksu. Miten se vastokontos? Ajetaan sisään. Nämä menee ehkä nyt enempi tuonne uuden valmentajan ja siihen, että mikä hänen näkemyksensä on niin kuin tulevan kauden kokoamisesta ja joukkueen kokoamisesta. Et meillä on paljon hyviä nuoria, meillä on paljon hyviä pelaajia seurassa. Sitten tietysti, niin kuin kaikki tietää, niin se, että Suomessa pärjää, niin se vaatii niin kuin myös onnistuneita ulkomaan hankintoja, niin sen porukan kokoaminen, niin se on nyt niin kuin jossain ylemmässä kädessä tässä kohtaa. Ja uskotaan ja toivotaan tietysti kaikki siihen, että kun ollaan niin kuin interhenkisiä, että paras mahdollinen joukkue saadaan ensi kauden jälkeelle tosiaan, koska europelit taas pienen tauon jälkeen tulee, niin mikään ei ole niin kuin parempaa kuin se, että europeleissä mentäisiin mahdollisimman pitkään. Nyt palataan sinne 10 vuotta taaksepäin. Jokainen ajatellaan vuorolla. Paras hetki vuodesta 2008. Poisulkien Jaropeli. Ei suuntikaan. Jaropelin jälkeen. Keli oli hyvä. Mä ryppäsin jätkien kanssa monta päivää. Keli oli hyvä. Mestaruuden jälkeen. Kyllä se siisten juttu oli vaan se yleinen fiilis kopissa, totta kai kun pelit kulki ja mentiin voitosta voittoon, niin se oli hienoa. Eli se, että oli kiva tulla joka päivä jätkien kanssa niin kuin puhaltamaan tosiaankin yhteen hiileen. Että se sitten on jäänyt mieleen. Tietysti ihan Ropelin lisäksi. Itselle henkilökohtaisesti niin vuodet 2008 niin ensimmäinen ja ainoa Veikkausliiga osuma tehtaan kentällä Hakaa vastaan. Ja sen lisäksi tietysti, että se oli sitten niin kuin jatkossa se oli kotikenttä, niin sitä pystyy aina muistelee, että ensimmäinen ja ainoa Veikkausliigamaali tuli tehtyä tehtaan kentällä. Mulle varmaan sitten ekkaasta mahtisi täällä kotona Ropsi vastaan. Jos ei tosiaan sitä Jaromatsia saa sanoa tähän, niin tuli vaihdosta varmaan joku 70 jotain kentälle Teemu Turusen paikalle. Ja oltiin siinä vaiheessa mun mielestä häviöllä, oltiin me 1-0 vai joskus oli 1-1. Käännettiin se matsi, sen jälkeen sai syötetty Atsin maali siinä pelissä, niin siitä se niinku kausi lähti käyntiin ja saatiin eka 3 pistettä, niin varmaan. Ja sitten myös se, että mä sain itse luonnostettu omiin odotuksiin niin jonkunnäköisen takeen, että mä pystyn pelaamaan tätä sarjaa, joka on hyvä tässä. Niin se varmaan jäänyt mieleen siitä kanssa. Mä luulen, että mä oon vähän samoin linjoilla tuon Nikkari Villen kanssa, että semmoinen yleinen hyvä fiilis siitä ei. Mä en muista ihan hirveästi niin kuin yksittäisiä pelejä muuta kuin just tämän Jaro-pelin, mistä nyt ei saanut sitten jauhaa. Mutta on niin kuin jäänyt vaan semmoinen yleinen hyvä fiilis kaikesta tekemisestä. Ja itse juhlista mä muistan lähinnä sen verran, että oltiin Seven kanssa varmaan park kukassa ja koitettiin jotain puhetta pitää siellä ja sitten ei tullut vittu yhtään mitään. Ei tullut, ei. Ei mitään käy, mitä siinä tapahtui, mutta hauskaa oli kyllä sitä. Joo, ja mä komppaisin kans Kiiko ja Nikkari. Henkilökohtaisesti varmaan se vuoden kuntoutuksen jälkeen niin se Honkapelin matsi palasi silloin eka kertaa takaisin, niin se oli varmaan niin kuin kohdalla. Se oli ainut peli myös siinä kautena, kun mä pelasin Interissä. Mähän vedin Jaros sitten 90 matsia. Se on saatana hyvä peli. Se oli, joo. Kyllä. Mut oli, joo, oli. Joo,
mut onkin ristitty joskus tämän joukkueen Jukka Tammeksi. Ja kaikki muistaa 95 ja se, kun Jukka Tamme pelasko peliäkään ja munasuojilla. Otin ilmakitaraa, niin meillä oli se ero, että mulla ei ollut niitä munasuojia. Mun parhaat muistot... Tämä tahtoo, että se tapahtui myös Kauppatorilla. Mä muistan. Vaimo muistaa. Mutta tähänkin viitaten, niin parhaat muistot tietysti on varmaan sitten pelikentän ulkopuolella myös, mutta yksi sellainen ehkä niin kuin joukkueen sisäinen juttu, mitä ei ikinä varmasti tullut sitten niin kuin ulkopuolelle tai kannattajille, niin oli se Liigacupin finaali. Ja siinähän oli se tilanne, kaikki muistaa, että oli se ikävä Jossin tapaus siinä, ja ilmeisesti joku TPS-henkinen oli sitten päättänyt, että se vuodetaan lehdistölle sattumalta sillä lailla, että tämä tulee ilmi ennen sitä Liigacupin finaalia, ja yritettiin niin kuin ehkä vastustajan toimesta sitten tällainen salaliittoteoria, itsellä ainakin on ajatuksena, että näin olisi käynyt. Eli sitten oli isot lööpit ja nuoret jätkät oli ihan paskana, että jos se saa kenkää ja se ei pelaa tänään ja mitä tässä tapahtuu. Että kaikki oli vähän niin kuin, että kuinka päin pitäisi olla ja finaali menossa ja jännittää. Ja Jossi tulee viimeisenä autoon ja katsoo äijää. Ihmettelen, kun on niin helvetin hiljaista. Se vetää se lööpi esiin ja siinä lukee, että Käry kävi. Ja se alkaa huutaa ja laulaa tsänttiä. Käry kävi, hei, hei. Ja se kävi, Käry kävi, hei. Ja kaikki muut rupes laulaa sitä mukana ja se tunnelma niin kuin vapautui siihen. Totta kai hän oli pahoillaan tilanteesta, mutta se niin kuin Jossi tällainen leadership ja sellainen pelisilmä, niin se niin kuin vapautti sen koko homman. Ja voittohan sieltä tuli ja samaa huutoa huudettiin jossain Oopu-vipissä ja siinä on varmaan jokaisen jätkän nyrkin jälki vieläkin siinä lautasessa, kun silloin rummutettu tahtia. Mutta samainen huusi täällä Suomen juhlissa viime toukokuussa. Se elää edelleen. Sieltä on monta tällaista. Lekin mä kerron 10 vuoden päästä seuraavan tarinan. Kysyttäis Kiikolta vielä, niin muistaaks mikä sun rankkari onnistumisprosentti oli, koska se oli aika hyvää verrattuna mitä meillä nyt on täällä. Aika hyvää muistaa. En osaa sanoa. Kyllä mä sanoisin, että kyllä mä kaksi kämmiä muistan kyllä. Kerran taisi olla Popa vastaan Paavo Nurmella ja kerran taisi olla Klubia vastaan yläkentällä. Paavo Nurmella on ilmeisesti ihan paska juttu mulle sitten, kun on siellä ollut. En aika mieleen tuu muita, mutta en osaa sanoa, että kyllä mitään prosentteja. Nythän Talgoon onkin mennyt aika heikosti. Joo, näin se vähän on. Eikö se nuorten kisoista ennut kanssa? Karsinnoista tehtiin tässä itse asiassa silloin. Ja Ville oli kysymys, ja filmasitko sä ikinä osaat kentää? Mä muistan, että sä olet koskaan Ei, mä luulen, että Interissä on aina niin kuin valmennettu vaan silleen, että ei paljon filmailla. Meillä oli eri coachit. Meillä oli eri coachit.